Voi olla vähän vaikeeta. Ei oo ihan tuoretta. Ei oo. Katsotaan se. Pakkasta on 30 astetta, että en tiedä onkohan ne linnut kiepissä tällä kelillä. Hieno kirkas keli tulossa. Ehkä on nämä glasit jätettävä autoon. Et jos ei osu lintuihin, se on näiden glasien syy sitten. Ei me ihan väärillä seuvulla olla tässä. Heti kun mehtään päästiin, niin tuossa on yksi hakomapuu, mutta on täällä metään keskellä. Että olisiko eilen syönnöstellyt tässä? Ja kova on hangen pinta tässä, että on käynyt suvella jossain välissä. Voi olla kyllä pikkusen hankala hiljaa täällä hiihellä. Senttiä vaan. Siinä on kettu samoilla apajilla. Kyllä täällä on metot syönyt. Tässäkin on yksi puu, missä ihan suhtkot tuoretta sontaa tuolla. Käytännössä niin syöpi täällä alaoksilla. Tässä on ainakin 3-4 puuta tässä, missä on syöneet, mutta ne on täällä alhaalla ollut. Ei ole latvat. Tuolla on aika ylhäällä syönyt, mutta eivät latvassa syö, niin sitä on tosi hankala löytää näitä. Kyllä täällä mehtoja on. Tämmöistä mehtäkangasta. Siitäpä löytyi kieppi, on hypännyt siitä lentoon. Puu alla melkein tässä kieppiä. Voi olla vähän vaikeeta tämmöisellä pakkasella. Mutta mukavahan täällä on hiihellä. Tää vaan varra, ettei palelu. Mä oon tässä ootellut, että nousisiko se tuo aurinko tänne ylemmäksi, mutta ei se taida nousta. Ei nouse näkyviin. Tuonne puitteilla vain paistaa. Kyllä täällä jälkeen on. Ketun jälkeen, jäniksen jälkeen. Eipä ole näkynyt lintuja nyt. Piilossa ovat.
Sieltäpä tuli pojilta viesti, että sieltä oli mehto lähtenyt eestä, niin lähtivät nyt sitä vähän seuraamaan. Minä tajan tästä hiihellä autolle ja jos vähän siellä ottaisi eväspalasta. Eikö löytynyt? Mihin se meni? Se on joko tuolla puolella tai sitten tuolla alueella. Sitäpä käytiin autolla vähän evästä ottamassa ja ollaan uudella lenkillä. Pojat lähti puron toista vartta tuonne etelään ja mä tätä toista puolta. Ja aurinko meni pilviin se sillä hävisi äsken. Mut ihan nättiä täällä on kyllä. Katsotaanpa. Siellä on latvuksia ensimmäistä kertaa kunnolla tälle päivään. Tuolla on muutama lisää. Sen näköisenä, että olisi linnut istunut. Muuten on kyllä ollut aika hiljaista. Ei oo oikein merkkiä näkynyt tällä lenkillä linnuista. Maisemat on kommet ja lunta on hyvin puissa, että pitäisi kyllä erottaa, jos löytyisi vaan istumasta. Tämä on kuitenkin hyvä merkki, että näkyy edes jotain jälkeä. Olisiko se pakkanen vähän lauhtunut? Ei ole ehkä niin kylmä enää kuin mitä oli aamulla, mutta ei se enää valossa ole semmoinen tumperoinen. Varmaan pitää kääntää tänne autolle päin takaisin. Eipä ole lintuja hirveästi näkynyt. Heti kun lähdin tänne metän puolelle, niin tässä on. Ei ole ihan tuoretta, ei ole nyt viime öisiä, mutta on ollut kuitenkin mehto tässä. Tässä on tepaistellut ympäri ja tuo yksi latva on syöty tuossa. Ihan kokonaan, mutta ihan tämmöistä aika nuorta männikköä vielä, että ei ole. Tuossa tiellä. Ollaan pikkusen eri paikkaan menossa tänään, katsotaan. Löytyisikö sieltä enemmän lintua? Kyllähän niitä eilenkin havaintoja oli, mutta vaikeasti saavutettavia. Hirve, on se poika meitä. Onko poika? Ei. Pyrstä on niin pieni. Kerta kaikki. Kruunasko se tämän? Hirveetä, miten se no. Pääshän se ampumaan isikin piiput tyhjää. Nyt en epäröi. On aika iso. Kuulosti siltä metelikin sen jälkeen, että se oli mehto. Eikö takaisin vaan. Olipa melko riistarikas päivä. No niin, siitä se päivä lähtee. Pakkanen on lauhtunut tuonne 15 asteeseen ja tämmönen sumunen keli. Ei kovin kauaksi nää. Pehmeä hanki on, mutta kuitenkin kestää. Äänet on paljon pienemmät tänään. Katsotaan, löytyykö mitään. Katonko mä kameralla? Mikael. Yli se kannattaa käydä kahtaa. Ei näy tästäkään on niin tummaa. Mennään lähemmäksi. Siellä ihan kuin olisi ensimmäinen lintu, lähdetään katsomaan. Onko se lintu? Ei kamerallakaan näe, kun on semmoinen sumu tässä. Tosi varovasti. Nyt ottaa se ei. Kyllä se siellä on. Eikö se lähti?
Sielläpä oli eka lintu. Se lähti vaan karkuun. Ei se ehkä meitä karannut kuitenkaan. Lähettiin taas erille, että jos vähän isompi alue saataisiin katettua. Mutta hiki tulee, selkämärkät, ei ole hyvä olla. Pakko olla nyt liikkeessä koko ajan. Niin paljon lämpimämpi kuin on kuin eilen. Eipä ollut meitä. Tässä on tämmöistä hyvännäköistä suota tullut molemmin puolin näkee aika kauaksi. Kuitenkin on suojaa näitä tattaroita tässä. Niin. Välillä noita mustia läikkiä tuolla on, mutta ei ole vielä oikeata lintua sattunut. Se vähän evästä ottaa. Se on pian puolipäivä. Ei passaa pitkään tässä malaiksi, että tulee kylmä. Leiven tuossa söi ja vesikin oli vielä sulana, niin pystyi juomaan vettä. Mutta on täällä kyllä tajuttoman hiljasta. Minäpä koitan olla itsekin hiljaa tässä, niin otetaan vähän aikaa ihan tätä luonnon ääntä täältä. Joo, pitää jatkaa. Tuossa näyttää hakomapuulta, mutta pitää melkein käydä kaahtoa. Onko se? Ei oo vähälleen tarvinnut lintuja katsella, kun tänne keskittyy tähän, että pysyy pystyssä. Ja vähän on kyllä katteellinen ollut jäniksille, kun
pääsevät pintaa pitkin, nämä uppoo täällä. Täällä on niin pehmeitä lunta. Mutta nyt vähän akia tässä. Ei pesetä ja ole mikko. Ihan näytti metalta. Siinäpä ajettiin mehtokiepistä lentoja. Näyttäisi vähän, että onko peräti ollut tuossa kuusen alla eikä kiepissä kuitenkaan. Melko läheltä lähti tässä se on kävellyt ja tuommoinen puoli metriä menee tonne maan alle. Näköjään se on tässä vähän syönnöstellyt. Pientä mäntyä maassa on naposta. Ihan olisi haulikko hollilla ollut. Ja nyt me tajetaan lähteä sen perään, vaikka vähän menee vikaan suuntaan. Mutta jospa me löydetty se latvasta. Raskas tekoinen kaveri on, kun 10 metriä on vielä jälääkin hangen päällä. Pyrkinyt pääsemään lentoon. Tässä se on käveleskellyt pidemmän aikaa. Ees takaisin ja nakerellut tämmösiä pieniä männyn tarreja tässä. Tuolla taitaa olla ihan oikea kieppikin. Vähän vanahempi semmonen. Tämmösiä se on syönyt. Kun silmä tarkkana ja tavoitettaa sen latvasta, niin on se joku lintu. Eikö se ole me? Ei se nyt me. Siinä on joku lintu, mutta ei saa selvää, että mikä lintu. Kuukkeli. Se on kuukkeli. Siinäpä se on, ei paljon meitä pelkää. Jospa sitä olisi mehtälinnut samalla lailla. Vähän lauhemmalla kelillä niin syömässä. Siitäpä lähti mehto minun eessä maasta. Loivasti otti korkeat, että ei varmaan hirveän kauaksi mennyt, mutta näin tänne perään lähi, mutta eihän näe. Vaikkei tietysti jos puoli puuhun jääpi, niin löytääkin täältä metästä, mutta havainto tehty. Pojat oli kans yhden pomppumetolla nähneet, mutta ei sitten ole löytäneet sitäkään. Tuolta ovat tulossa poikkeen kohta. Mulla tuli semmonen reilu 4 tuntia lenkkiä ja 5,5 kilometriä matkaa. Se tuossa umpihangessa ihan sopiva lenkki on. Vielä tässä olisi valossa. Semmonen oli tämä päivä.